Jos arktiselta jäämereltä jäät sulaa kokonaan pois kesäaikana, merenpinta on paljana, se alkaa imeä lämpöä itseensä ja se lämpenee, niin se saattaa vaikuttaa tähän termohaliinin kiertoon, eli tähän puhutaan The Great Conveyor Beltistä, isosta liukuhiinasta, joka siis kierrättää valtamerien vesiä sen arktisen ja antarktisen kautta. Jos se hidastuu, se vaikuttaa maailman merivirtoihin. Ja se voi puolestaan vaikuttaa näihin isoihin meriekosysteemeihin, joita eri rannikoilla, jotka siis on näitä maailman ruoka-aittoja. Ja jos ne rupeaa menee kiinni tai vaihtaa paikkaa, niin mä väitän, että se on niinku suurempi uhka niinku rauhalle ja stabiilille oloille maapallolla kuin mikään se, että onko jossain pohjoisessa jäätä vai ei. Eli se oli tämmöinen vähän niin kuin kauhuvisio, apokalyptinen visio. Ja niin kyllä, siellä amiraalit kuunteli hyvin hiljaisena ja olivat tästä kriittisestä esityksestä tyytyväisiä. Siinä mielessä niin ainakin näyttää siltä, että jossain päin tajutaan tämä asia. Näitä ennusteitahan on paljon tehty, mutta kaikki ne viittaa tavallaan samaan suuntaan, eli siihen, että nimenomaan pohjoisilla alueilla lämpenee nopeammin, ja sitten taas lämpimillä alueilla niin se lämpeneminen saattaa sitten jo osissa paikoin maapalloa ylittää tämmöisen kriittisen kynnyksen. Sitten siihen liittyy kaikki mannerjäätiköiden sulaminen, joka saattaa nostaa valtameren pintaa, ottaen huomioon, että ihmiset suuri osa asuu merenrannassa. Ja sitten just mä mainitsin esimerkiksi tämä merivirtojen muuttuminen, niin yhtäkkiä kun sitä kalaa ei enää tule sieltä, mistä sitä aikaisemmin on tullut, niin sitten kun rupeaa ruoka loppuun, niin se on aika paha.